Orjesta, tässä on Pasi. Ja tässä on Anssi. Tultiin tänne Sotkamoon kuvaa vähän musavideoa. Tää on nyt toinen päivä, kun kuvataan. Ja täällä on kyllä aivan mahtava meininki. Kyllä. Apuja ollaan saatu ihan metsurista niin tommoseen aurakuskiin asti. Joo. Ja sit kaikkien paikallisten heittäytyminen. Ollaan saatu pipolätkäjoukkueita ja jengi on käynyt pyörittelemään autoa jäällä. Niin tää lämmittää meidän sydäntä kyllä. On aivan huikea meininki täällä näin. Kiitos vaan todella paljon. Ja nyt me ollaan täällä Hiukassa ja niin kuin näkyy, niin tonne pitäisi lähteä hiihtämään. Katsotaan miten meidän käy. Just näin. Nähdään. Moi. Moi. Sotkamo Solla. Tässä Sotkamo urheilupyhätön vieressä. Hieno paikka ja lunta tulee, niin mikäs tässä? Kuvataan musavideo. Nautitaan elämästä. Näet.